Kiitoksia. Olen tosiaan Kati Rantanen ja toimin Mielenterveyden keskusliitossa liikunta-asiantuntijana. Ja kerron nyt, että miten meidän järjestössä näitä työikäisten liikkumisen suosituksia hyödynnetään. Ja miten me ollaan näitä hyödynnetty, niin ensinnäkin meidän jäsenjärjestöille, joita on noin 150 eri puolilla Suomea, niin viestintää käytetty hyödyksi näissä asioissa. Eli liikkumissuosituksia ollaan viestitty eri kanavia käyttäen jäsenistölle. Ihan perinteisessä jäsenlehdessä, jäsenkirjeiden kautta, mutta myös sitten sosiaalisen median välityksellä ja samoin erilaisissa koulutuksissa ja tilaisuuksissa. Ja se, miten me ollaan sitä tuotu meidän jäsenjärjestöille tietoon, niin paljon on semmoisiin esimerkkeihin pohjautuvaa tietoa. Eli että miten yhdistykset saisi nämä liikkumissuositukset niin kuin käytännön toteutukseen siellä yhdistyksessä. Ja että se liikkuminen ja taukojen aktiiviset tauot olisi osa sitä yhdistysarkea. Eli on kerrottu, että voi pitää kokouskävelyjä ja että jos on vaikka käsityöryhmä siellä, että sielläkin voi ottaa pienen taukojumpan väliin, että ei tarvitse koko ajan istua paikallaan. Ja paljon semmoista niin kuin käytännön lähtöistä esimerkkiä ollaan yhdistyksille viestinnässä viety eteenpäin. Ja sitten myös tämmöisiä liikkumiskampanjoita ollaan järjestetty, jotka sitten on yhdistyksissä otettu hyvin vastaan. Ja varsinkin, jos on siihen kampanjaan on liittynyt semmoinen pieni palkinto, palkitseminen. Eli meillä oli viime vuonna oli tämmöinen kampanja, että haastettiin yhdistyksiä järjestämään omassa yhdistyksessä kävelytapahtuma. Ja sitten oli, että jotka kävelytapahtuma järjestää, niin me lähetetään tälle yhdistykselle pieniä palkintoja, joita voivat sitten arpoa kävelytapahtuman osallistujien kesken. Niin tämä onnistui oikein hyvin tämä kampanja ja yhdistykset tykkäsivät, että tämä oli niin kuin hyvin toimiva idea. Että tämä jatkossakin aiotaan tämmöisiä kampanjoita järjestää. Ja sitten, miten nämä liikkumissuositukset tulee esiin ihan meidän niin kuin käytännön tapahtumissa ja koulutuksissa, niin kehotetaan ihmisiä aktiivisiin taukoihin, järjestetään taukojumppia meidän tilaisuuksissa. Ja nyt on sillä tavalla, kun näitä on näitä liikunnallisia taukoja tietty erilaisissa koulutuksissa, niin siellä saattaa, joko ihmiset tulee aamulla koulutukseen, niin siellä saattaa jo tulla, että hei, että onhan meillä taas niitä liikkumistaukoja, että ei ole vaan istumista koko päivää. Että sillä tavalla on mukava ollut huomata, että ihmiset on huomannut, että tämmöiset aktiiviset tauot tekee sitä omassakin olossa paremman. Ja sitten mitenkä näitä liikkumisen suosituksia ollaan sitten ihan yksittäiselle ihmiselle tuotu esiin meidän näiden jäsenjärjestöjen jäsenille. Edelleenkin sitä viestimistä ollaan käytetty kanavana. Tässä tulee mukaan myös ne webinaarit, mitä on aiheesta pietty. Sitten Facebook-ryhmässä ollaan jaettu liikkumisvideoita, missä on ohjeita ihan käytännössä, mitä voi tehdä, ja myös niissä videoiden yhteydessä on sitten aina tuotu esille myös näitä liikkumissuositusten asioita. Ja sitten keväällä myös osittain koronankin takia sitten kokeiltiin myös tämmöistä chattitoimintaa, että missä sitten oli liikkuminen oli aiheena. Ja meillä on myös näitä sopeutumisvalmennuskursseja, niin sinne on nyt tämän syksyn aikana tulossa tämmöinen kaikille sopekursseille yhteneväinen tietopaketti, missä on sitten liikkumisesta, ravinnosta ja unesta asti.
asiaa. Tämä ihan kaikilla näillä sopekursseilla on jollakin tavalla aikaisemminkin käsitelty näitä asioita, mutta ei ole ollut semmoista yhteneväistä tietopakettia, niin nyt sitten tämmöinen laaditaan, että on sitten kurssien jälkeinen arviointi niin sitten helpompi tehdä, kun on yhteneväinen tämä tietopaketti, että miten nämä asiat on ihmisten arkeen sitten kurssin jälkeen toteutuneet. Ja paljonhan meillä sitten on myös sitä tämmöistä liikuntaa innostamista, mitä tehdään, erilaisia vinkkejä ja ideoita, miten saataisiin ihmisiä liikkumaan enemmän. Ja tuossa kuvassa onkin, mikä kesäksi suunniteltiin tuommoinen liikuntabingo, jossa sitten ajatuksena oli, että se jokainen askel on tärkeä ja että kellekään ei ole liian suuri se kynnys lähteä liikkumaan. Että tämä suunniteltiin tämä bingo siten, että siinä on vasemmalta oikealle siirtyessä nämä pystyrivit, niin silloin nämä bingorivit harjoitteet vaikeutuu, eli vasemmassa vasen pystyrivi on kevein ja sitten taas oikea pystyrivi on kaikista haastavin. Ja samoin on sitten vaakariveissä, että ylin vaakarivi on kevein ja sitten alin on haastavin. Ja sitten tässä myös mietittiin sitä monipuolisuutta, että saataisiin ihmiset myös kokeilemaan uusia liikuntamuotoja ja niin suunniteltiin tähän nämä bingolapun vinorivit sitten, että niissä tulee mahdollisimman monta eri liikkumismuotoa kokeiltua. Elikkä monenlaisia asioita, että miten saadaan sitä eri keinoin tätä liikkumissuositusasiaa vietyä meidän järjestössä eteenpäin. Ja sitten mikä meillä korostuu näissä liikkumisasioissa, niin koska mielenterveysjärjestö ollaan, niin liikkumisen merkitys mielenterveydelle, että se aina kulkee siinä rinnalla hyvin vahvana. Ja tämä liikuntabingo, mikä me kesäksi tehtiin, niin tämä löytyy meidän nettisivuilta, on tulostettavissa siellä PDF-muodossa. Että ihan en tuohon kuvaan saan koko bingolappua ahdettua, eli ne alatekstit, ohjeet, miten tuota bingolappua käytetään, niin ne jouduin tuossa leikkaan pois, että mennyt niin pieneksi, että tuossa ei ole saanut mitään selvää noista ohjeteksteistä. Tässä lyhykäisyydessään minun kommenttipuheenvuoro, että jos